Specticor on ensihoidon apuvälineeksi kehitetty EKG-ilmaisin. Specticor sekä helpottaa potilaan sykkeen seurantaa että nopeuttaa potilaan tilan äkillisen muutoksen havaitsemista suuressakin potilasjoukossa. Specticor EKG-ilmaisin mahdollistaa potilaan tilan vaivattoman seurannan ja tehostaa siten tiimien työskentelyä muutoinkin kiireellisissä monipotilastapauksissa niin poliklinikoilla kuin onnettomuuspaikoilla. Koska Specticor ilmaisee sydämen sykkeen vilkkuvan LED-valon avulla, se toimii erinomaisesti myös tilanteissa, joissa sykkeen havainnoiminen muilla menetelmillä on vaikeaa. Specticorin avulla näet potilaiden tilan yhdellä vilkaisulla ja havaitset hälyttävät muutokset myös matkan päästä. LED-yksikkö ilmaisee sykkeen vilkuttamalla valoa aina potilaan sykkeen havaitessaan. Mikäli syke on alle tai yli asetetun rajan, kertoo laite tämän kahdella punaisella LED-valolla. Sykkeen ollessa välillä 40 ja 120 lyöntiä minuutissa syke ilmaistaan vihreällä LED-valolla. Specticor on korvaamaton apu tilanteissa, joissa on samanaikaisesti huolehdittava useista potilaista. Specticoria käytettäessä aika ei kulu valtimosykkeen tunnustelussa tai siirtymisissä potilaalta toiselle. Specticorin käyttö. Pakkaus aukaistaan. Specticor poistetaan pakkauksesta, jolloin laite käynnistyy ja vihreä valo ilmaisee laitteen olevan toimintakunnossa. 5 sekunnin kuluttua syttyvät 2 punaista valoa, mikäli laite ei löydä potilaan sykettä. Specticor asennetaan potilaan rintakehälle. Näin, rinnan vasemmalle puolelle, ja varmistetaan laitteen elektrodien kiinnittyminen painamalla ne huolellisesti kiinni ihoon. Specticor havaitsee sykkeen muutamassa sekunnissa. LED-yksikkö tulee aina kiinnittää sellaiseen paikkaan, josta hoitohenkilöstön on se helppo havaita, esimerkiksi kasvojen seudulle tai vaatteisiin, tai vaikkapa vuoteen reunaan. Vihreä vilkkuva valo. Syke on välillä 40–120. Punainen vilkkuva valo. Syke ei pysy raja-arvojen sisällä ja potilas vaatii hoitajan huomiota. Yhtäjaksoinen punainen valo syttyy aina kun laite ei löydä potilaan sykettä. Specticor helpottaa potilaan tilan seurantaa, nopeuttaa muutoksen havaitsemista ja tehostaa tiimien toimintaa, aina kun hoitajalla on useita potilaita seurattavanaan. Specticor. Säästää aikaa vaikuttavaan hoitoon. www.specticor.com